No niin, tervetuloa jälleen Wolfenstein 3D:n pariin. Tällä kertaa pelataan vitosepisode Trail of the Madman. Mä en muista paljonko tästä episodesta, vaan siitä on niin kauan kun mä oon pelannut nämä kolme viimeistä episodea. Tuosta se kovin pahasti ei eksyty. Hop. No, kuoleehan se. Sieltä löytyy salakäytävä. Aika selvä, että tuolla on jotakin. Paljon aarteita. Panoksia. Siellä sentään ei ollut mitään. No, se oli siellä valmiina odottamassa. No, osuuhan se siihen. Pitää ottaa ettei salakäytäviä tärkeä aukko. Tuossa löytyy sitä energiaa jostakin lisää. Täällä on ovi. Sen tarvitsisi avaa me. Mistähän se avaa löytyis? No. Osu nyt siihen. Täältä löytyy energiaa. Tämä oli tämä paikka. Noin. Täällä oli vaan se ovi. Joo. Täällä ei ollut muuta. Ei, täällä mä en ole vielä käynyt. Oho, koiria.
Sap. Sehän tuli lähelle. Siellä. Jostakin kuuluu ääntä. No, saatiin kunnon ase heti. Tarvitsi pistoolilla enää ampua. Täällä on se avain. Nyt sitten sinne ovelle. Kuole. Hyvä, useampia ei. Keräsi vissiin kaikki panokset, joo. Siinä oli eka taso. Tapoin kaikki siitä tasosta ja löysin puolet. Puolet secretestä ja aarteitakin jäi vaan vähän. Tallennetaan. Hop. Siellä tuo sininen ei kuolennut jo. Tää täytyy heti avain. Pitäisi löytää ovi. Kaksi laukasta, kaksi tappua. Katotas tonne. Oi, oi, oi. Joo, äijä vähän edellä. Kuuleeko ne kaikki kuoli? 55 jää energiaa. Tästä olisi kyllä vähän energiaa, jostain ei täälläkin tullut äijä. Melkein kaikki panoksetkin meni. Eikä ollut edes salakäytävää tuolla. Thank you.
Noitakin ei näkyy taas välillä. Tämähän on maali. Olisiko tässä jossain energiaa? Ei näe. Mennään sinne maaliin sitten. Kolmostaso. Panoksia saa. Joku heräs jossain. Lisääri. Joku ampuu jossain tuolla. Taas kunnolla äijä. Täällä on yksi panoksia vähän enemmän. Noin, nyt on taas täydet panokset. No, tunne siihen. No. Tää täytyy avain. Sitten pitää löytää se ovi. Ovi tonne samaan paikkaan. Käydään myös tuota energiat täyteen. Täällä on ovi. Siellä onkin maali. Tapoon kaikki. 15 sekuntia kesti liian kauan. Neloskenttä. Se on Hitlerin kuvia joka seinä täynnä. Täällä on ovi, mikä tarvitsee avaamaan. Täällä on avain.
tuli väärää vai? Mennään sitten toinen avain jostain. Täällä on toinen ovi. Hop. No, kuole jo. Ja täältä löytyy se toinen avain. Kyllä äijä oikein kunnolla tässä tasossa. Joka oven takana. Tuosta olisi päässyt sieltä, joo. Se oli maali siinä. Vitostaso. Kuole. Tuonne tarvitsee avaamme ja tuonne tarvitsee avaamme. Aarteita. Äijä. Lisää aarteita. Muuta täällä ei vissiin ollutkaan. Tulihan se sieltä. Tää täytyy yksi avain. Mä kiertän vaan täällä ympyrää. Sillä okei, tämä ovi. Hup. Älä karkaa. Täältä löytyy toinen avain. Saa tämän oven auki. Ja täältä löytyy maali. Aikaa me, niin 2-4-2, kun paaro oli 4 minuuttia. Sai paljon bonusta siitä. Kutostaso.
Muut heräs, kun ampu tuo. Tää tarvitsee avaamaan. Aish. Se pääsi vähän yllättämään. Sitä osaa sorottaa. Ja tänne tarvitsee avaamaan. Tänne tarvitsee avaamaan. Sieltä löytyy yksi avain. Onko se tähän oveen? On peräti. Se yläpääsi tuonne. Tonne ei pääse. Pitäisi löytää vielä toinen avain. Hop. Täältä löytyy se toinen avain. Mä lähdin väärään suuntaan. No, kuolen nyt jo. Energiat täysille ja sitten maaliin. Tapoon kaikki. 7 taso. Joo, täällä on ovi, mihin tarvitsee avaamme. Siellä ampuu. Ai, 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 ai. Mutta on vähän turhan monta ampujaa.
Pitäisi saada jostakin vähän energiaa. Täältä löytyy energiaa kunnolla. Täällä on ovi, mikä tarvitsee avaamme. Täältä löytyy yksi avain. Sieltä löytyy salakäytävä. Ainakin. Jonkunlaan ei siellä kyllä mitään ollut vissiin, mutta löytyy kuitenkin. Katsotaas, meneekö se tähän oveen vai meneekö se siihen toiseen oveen. Ei mene tähän oveen, eli se menee siihen toiseen oveen. Se oli täällä. Tämä on sitten toinen avain. Joka menee sitten tänne. Käydään hakeus vähän panoksia. Ja sit maali. Kasitaso. Tuohon tarvitsee avaamme. Sitä kautta pääsee maaliin tonne. Joo. Pitää valita se avain jostain. Tännekin tarvitsee avaamme. Siellä. Oh, kuole.
Siellä. No, osun nyt. Huhhuh, tää täytyy avai. Vielä yrittää muistaa, missä se ovi oli. Ei oo täällä. Eihä. Ei. Oliko se täällä? Täällä oli tämä ovi, joo. Täällä on se toinen avain, jolla pääsee sitten maaliin. No, yrittää kiertää sen pöydän. Ja täällä oli maali. Noin, kasitos oli siinä. 7 sekuntia liian kauan kesti. 9 taso oli pääkkäritaso. Seivataan. Siellä se. Oi, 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 oi. Mulla on edes parempaa asetta. Kai se täältä jostakin saa. Luultavasti. Tietäis vaan mistä. Tuolta luultavasti. Pitäis jotain avain. Panoksia kyllä löytyy, mutta kuolihan se. Oi, oi, oi. Äkkiä panoksia. Uff, uff, uff.
Oh, yeah. Se oli vitos episode. Alle puoleen tuntiin. Gretel crosses the giant sword has fallen. Hope her brother Hans doesn't get mad about this. Now rush to the military installation at Offenbach and stop the horrible attack before thousands die under the deadly burning clouds of chemical war. Only you can do it, BJ. Go get General Fetcaged before he begins the mad plans of pain and destruction. Se oli vitos episodi siinä. Kiitos, jos jaksotte katsoa ja nähdään taas.